Akut on kuitenkin kohtuullisen tuore juttu niin näin isossa mittakaavassa, että esimerkiksi tämä Tesla-akku, mikä tässä nyt on vieressä, ne vähitellen alkaa vanhemmat tulla käyttöikänsä päähän, eli pitää myös miettiä sitä jatkokäyttöä. Ja yhtä tärkeää on sitten se materiaalikierrättävyys, että pystytään hyödyntämään niitä mineraaleja ja metalleja, mitä akkuihin on käytetty, niin sitten uudelleen. Parisen vuotta sitten tuli akkuihin semmoinen vähän kipinä. Olen aina tykännyt elektroniikasta ja korjalla ja tutkia, miten laitteet toimii. Ja ihan puhtaasti harrastusajatus sillä taustalla ja oma mielenkiinto aihetta kohtaan. Se, että paljon joutunut itse opiskelemaan ja tältä alalta ei hirveästi tietoa ollut kuitenkaan saatavilla, että se on tosi ollut hajanaisesti. Ja semmoinen jatkuva mielenkiinto on ollut vähän seurata, mitä ympärillä tapahtuu ja minkälaisia koulutusmahdollisuuksia syntyy alueella. Ja vuosi toista sitten tuli tämä akkuteknologiaan liittyvä koulutus sitten hakuun tähän vielä kotipaikkakunnalle, niin oli aika helppo päätös pistää paperit sitten vetämään. Opiskelu oli ihan mukavaa ja mielenkiintoista. Tietenkin näin kun päätoimeen ohessa opiskelua harrastaa, niin aika kivasti ne täyttyy ne illat ja viikonloput tehtävillä ja tenttiaikoina, mutta kaikki tallenteet on käytettävissä luennoista ja muista, niin helpottaa todella paljon opiskelua. Mielenkiintoisia aiheita jatkuvasti ja hyvin monipuolisesti kurssitarjontaa. Nyt nämä alkuvaiheen opinnot on pitkälti teoriapainotteisia, mutta entistä enemmän siirrytään sitten laboratorio-olosuhteisiin, että joko kemian labraa tai sitten ihan myös akkulabrassa varmasti tehdään harjoitustöitä. Tuo koulutusohjelma on hyvin monipuolinen, eli opinnoissa on todella paljon niin kuin kemian alan opintojaksoja, sitten sähkötekniikkaa, automatiikkaan liittyviä jaksoja, sen lisäksi vielä energiatekniikkaan liittyviä opintoja. Ja opintoja pystyy varsin hyvin räätälöimään sen mukaan, että mitkä ne omat mielenkiinnon aiheet on. Ja myös se, että minkä alan insinööri sä oot, että onko se kemian alan insinööri tai sähköinsinööri jo aikaisemmalta koulutukselta, niin vaikuttaa siihen opintojen niin kuin laatuun ja määrään. Oikeastaan mielenkiintoisinta on ollut saada se käsitys, että mitä tässä yhteiskunnassa tämän vihreän siirtymän myötä on niin kuin tapahtumassa. Että ei ole kysymys pelkästään akkuteknologiasta, vaan sitä koko energiantuotantoon liittyvästä mullistuksesta, että millä tavalla energiaa tuotetaan, mihin sitä varastoidaan, miten sitä käytetään. Siitä on saanut erittäin hyvät niin kuin pohjatiedot. Akkuteollisuus tulee varmasti yhä enemmän niin kuin entistä lähemmäksi niin eurooppalaista yhteiskuntaa, eli isoja hankkeita on lähimaissa käynnissä ja nyt myös Suomessa. Jos ajatellaan niin kuin Kokkolaa, niin täällä on arvoketju lähtee hetken päästä ihan kaivokselta asti, aina sitten sinne materiaalien valmistamiseen asti. Eli meillä on keskipohjalaisittain ajateltuna, niin alkaa olla aika hyvin se alkupään voimalinja nyt sitten katettuna. Ja uutta teollisuutta, isoja hankkeita on tulossa tuonne rannikon tuntumaan. Olen kokenut, että koulutusohjelmien toteutus vastaa tosi hyvin sitä sivutoimisen opiskelijan arkea. Eli on hyvin mahdollista osallistua luennoille ja opettajat käyttää hyvin monipuolisia opintomenetelmiä. Hyvin laadittu kokonaisuus ja mukava kampus.